Hei, minun nimeni on asiantuntijalääkäri Ulpo Elansalo ja aion tällä tartuntatautikurssin ensimmäisellä päivällä puhua teille lainsäädännön muutoksista ja rokotuksista. Että lähinnä käsittelen sitä, että mikä muuttuu ja jonkun verran siinä tulee samalla esille sitä, että mikä ei tässä tartuntatautilainsäädännön muutoksissa muutu. No, rokotustoimintaan Suomessa säädellään hyvin pitkälti lainsäädännöllä, että meillä on todella monta lakia, jotka säätelee joko rokotevalmisteasioita tai rokottamista tai rokotusten järjestämistä. Ja nythän siis uusi tartuntatautilaki astui voimaan 1.3.2017. Pikkasen siitä viiveellä astuivat voimaan myös uusi asetus rokotuksista ja uusi tartuntatautiasetus. Että tämä oli tämmöinen lainsäädännön kokonaismuutos, mikä tässä tapahtui. Mutta sitten tietysti on se lukuisa joukko muita lakeja ja asetuksia, jotka määrittelee pitkälti tätä rokottamista täällä Suomessa. No, uudistuksen taustasta voisi oikeastaan sanoa sen, että tämä edellinen tartuntatautilaki oli peräisin jo vuodelta 1986 ja siihen lakiin oli tehty todella lukuisia muutoksia ja lisäyksiä ja se alkoi olla lakiteknisesti hyvin monimutkainen ylipäätänsä, että oli jo tietyllä tavalla aikakin uusia tämä lainsäädäntö. Myös tämä toimintaympäristö on muuttunut melkoisesti ja on ilmennyt uusia lain tasolla tämmöistä säätelyä edellyttäviä tartuntatautien torjunnan alueita. Näitä on vaikka sitten tämmöinen varautuminen ja poikkeusolosuhdeasiat. Tietysti koko kenttä on kansainvälistynyt valtavasti. Ihmiset, tavarat, palvelut liikkuu ja liikkuvat todella nopeasti ja ympäri maailmaa. Meillä on EU:ta ja meillä on rajat ylittäviä terveysuhkia, koska eihän nyt tartuntataudit mitään rajoja tunnista eikä tunnusta eikä kunnioita. Ja meillä on tämmöistä kansainvälistä toimintaa paljon, jossa on mukana siis EU:ta ja WHO:ta ja muuta. Sitten tietysti on vielä tämmöisiä, lainsäädäntö oli ehkä vähän vanha jo ajatellen tämmöisiä erilaisia yksilön vapautta rajaavia toimia, vaikkapa sitä, että tartunnan saanut jotakin tiettyä tautia sairastava tai niin ei, että jos häntä ei päästettäisi töihin, niin sellaiset asiat tässä sitten nyt paremmin tulee sitten huomioitua tässä uudessa lainsäädännössä. Ja tietysti sitten myös terveydenhuollon rekisterit ja tietosuoja-asiat on kovasti edenneet tästä vuodesta 1986, että kaiken kaikkiaan oli todella tärkeää sitten saada tämä laki, uusi laki jo voimaan. Sitähän työstettiin tosi pitkään, että varmaan 4-5-6 vuotta voisi sanoa ajallisesti työstettiin tätä uutta lakia ja lainsäädäntömuutoksia. No, muuttuva kenttähän se on muutenkin ollut meillä aina vaan enenevissä määrin oikeastaan annetaan rokotteita, että katselin just viime vuoden tilastoa tuolta rokotusrekisteristä ja siellä näkyy 2,4 miljoonaa rokotusannosta kirjatun ja näistä nyt valtaosa siellä rokotusrekisterissä on kansallisen rokotusohjelman rokotteita, koska rokotusrekisterin tiedot poimitaan avohilmojärjestelmistä, mikä tarkoittaa, että pitkälti perusterveydenhuollossa annetut rokotukset näkyvät siellä. Mutta sen lisäksi meillä annetaan myös muita rokotuksia. Totta kai työterveyshuolloissa rokotetaan ja yksityisillä lääkäriasemilla tehdään rokotuksia, on matkailurokotuksia ja näin poispäin. Että tämä on nyt varovainen arvio, että reilusti yli 2,5 miljoonaa. Ihan todellista arviota meillä ei ole, koska me ei sitten tällä hetkellä vielä hanskaan hyvin saada tätä yksityissektorilla tapahtuvaa rokottamista eteenkään. No, se mikä on sinällänsä pysynyt ennallaan on se, että meillä terveydenhoitajat nimenomaisesti ovat antaneet valtaosan rokotuksista. Tätä nykyään täytyy sanoa, että terveydenhoitajat ja sairaanhoitajat antavat valtaosan rokotuksista, että sairaanhoitajat itse asiassa rokottaa yhä enemmissä määrin, että esimerkiksi influenssarokotuksia, niin siellä on paljon sairaanhoitajia rokottamana. No, sitten kun nyt tämä lainsäädäntömuutos on saatu voimaan, niin kohta jo, tai heti jo tässä sitten alkaa valmistelutyöt kohti sotea, että toki tietysti sitten lainsäädännössä täytyy muutoksia tehdä heti, miten tässä, että se mikä nyt on kuntien vastuulla, niin tulevaisuudessa varmasti suurin osa asioista tai osa asioista tulee olemaan maakuntien vastuulla. Mutta että tämä sote-muutos on siis tulossa ja jos mä ajattelin sitten rokottamisen kannalta taas tavallaan sitten ihan sitä rokotustoimintaa, niin täällä sote-muutosten myllerryksissä niin tämä henkilökunnan osaaminen tulee olemaan myös semmoinen kilpailuvaltti, että siellä sitten rokotuksia järjestäessä, niin että siellä kaikki henkilökunnan osaset, jotka ovat rokotustoiminnassa mukana, niin että niillä on jokaisella se oma
tehtävää vastaava ajantasainen ammattitaito suoriutua siitä tehtävästä. Oli se sitten rokotteiden käsittelyä, vastaanottoa, säilytysasioihin liittyvää asiaa, tai oli se sitten rokottamista, tai oli se sitten sitä rokotustoiminnan niin kuin suunnittelua tai järjestelyihin osallistumista, niin kaikkien pitää tietää, miten se asianmukaisesti siellä se rokotustoiminta järjestetään. Mennään vähän tarkemmin sitten tässä kohta pikkuhiljaa läpi tätä tartuntatautilakia ja siihen tulleita näitä muutoksia. Ehkä semmoinen niin kuin silmin havaittava muutos on se, että vanhassa laissa oli 8 lukua, nyt on 9 lukua. Vanhassa laissa oli 45 pykälää, nyt on 93 pykälää. Ja tosiaan tämä uusi tartuntatautilaki tuli voimaan 1.3. ja paitsi sitten se 48. pykälä sieltä, joka koskee sitä työnantajan velvoitetta tartuntatautien vakaville seuraamuksille alttiiden potilaiden suojaamisesta, se tulee voimaan vuoden päästä tuosta varsinaisesta voimaantulopäivästä, lain voimaantulopäivästä, eli se tulee voimaan sitten 1.3.2018, että tässä on vuoden siirtymäaika tämän pykälän 48 toteuttamisen osalta. Mennään siihenkin kohta tarkemmin. No, asetukset tuli voimaan pikkasen viiveellä. Ensiksi oli kyllä ajatus, että jos ne tulisi tällöin 1.3. myös voimaan, mutta siinä tuli pieni viime sitten näissä asetuksen voimaan tulossa, ja ne tulivat voimaan sitten 13.3. Ja siinä tosiaan oli nämä kaksi asetusta, joista me nyt puhumme, ja tässä esityksessä nimenomaan sitten tästä sosiaali- ja terveysministeriön asetuksesta rokotuksissa, niin on sitten palasia myös, että mitä muutoksia siihen tai mitä asioita uudessa asetuksessa sanotaan. No, sen verran menen tähän toisen asetuksen puolelle, että mikä niin kuin tavallaan muuttui sitten rokotuksella ehkäistävien tautien ilmoitusvelvollisuudessa, niin näihin yleisvaarallisiin tartuntatauteihin on siis lisätty tuhkarokko. Ja siellä oikeastaan sanotaan siitä, että jos yleisvaarallisen tartuntataudin leviämistä ei voida estää millään muilla toimenpiteillä, niin sitten tämä kunnan tartuntataudista vastaava lääkäri voi päättää, että henkilö ei saa mennä vaikkapa päivähoitoon, kouluun tai töihin. Ja tällä, kun tämä tuhkarokko laitetaan yleisvaaralliseksi tartuntataudiksi, niin se tuo myös sen edun sitten tälle henkilölle, joka on pidätetty menemästä töihin esimerkiksi, että saa hakea tätä tartuntatautipäivärahaa ansiomenetyksen korvaukseksi. Että tämä on siellä se pointti siellä takana. Ja sitten valvottaviin tartuntatauteihin on lisätty, jos ajatellaan näitä rokotuksille ehkäistäviä tauteja ja ilmoitusvelvollisuutta, niin valvottaviin tartuntatauteihin on lisätty jäykkä kouristus ja sitten pneumokokkibakteerin aiheuttama vaikea yleisinfektio, eli siis sepsis ja aivokalvon tulehdus. Tällä tavoin me saadaan myös sitten kerättyä rekisteriin esimerkiksi jäykkäkouristustapaukset, joita tietysti onneksi on Suomessa äärettömän harvoin, mutta meillähän ei tässä kun jäykkäkouristus ei ole ollut millään tavalla niin kuin ilmoitettava tauti tässä välillä, niin meillä ei ole käytännössä katsoen ollut oikeastaan kunnon niin kuin tuntumaa, että mitenkä harvoin näitä harvoja tapauksia oikeasti sitten on. Eli se oli siltä puolelta itse niistä rokotuksilla ehkäistävistä taudeista. No sitten jos me ajatellaan, että mikä nyt tämmöinen ihan konkreettinen iso muutos entiseen, niin kaikkien rokotusten ottaminen on Suomessa vapaaehtoista. No, sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten rokotukset on vapaaehtoisia, kuten ennenkin. Siinähän ei siis mitään muutosta ole tullut, vaikka täällä on tätä pakkorokotussanaa viljelty uutisoinneissa. Niin vapaaehtoista on rokottaminen. Ja sitten se oikeastaan, mikä tässä nyt tietyllä tavalla on vähän muuttunut, niin varusmiespalvelukseen tai vapaaehtoiseen asepalvelukseen astuvien rokotukset ovat myös vapaaehtoisia. Aikaisemminhan näistä määrättiin vähän toisella tavalla ja ne tavallaan olivat pakollisia. No sitten jos mennään vähän pykälältä muutamia kohtia läpi siitä laista, niin tämä 44. pykälä siinä tartuntatautilaissa määrää kansallisesta rokotusohjelmasta ja itse asiassa siinä hyvin pitkälti olennainen sisältö on ennallaan, että rokotteet ja kohderyhmät sitten on tarkemmin siinä sosiaali- ja terveysministeriön asetuksessa rokotuksista, mutta muuten, jos ajatellaan kansallista rokotusohjelmaa, niin rokotusten ottaminen on edelleen vapaaehtoista, se on maksutonta. Eli kaikki kansallisen rokotusohjelman rokotukset ovat saajalleen ilmaisia. Ne rokotteet eivät ole ilmaisia, että totta kai ne valtion budjetista sitten maksetaan ja kuljetellaan sinne
kuntatasolle asti tai sinne kuntien sairaala-apteekkeihin ja lääkekeskuksiin, mutta saajallensa ne ovat siis ilmaisia. STM päättää edelleenkin rokotusohjelman sisällöstä ja kunta sitten on vastuussa toteuttamaan nämä rokotukset. Et miten tämä sitten tulevassa sote-kuviossa tulee menemään, niin varmaan minä olettaisin, että sitten tämä tavallaan maakunta olisi vastuussa sitten rokotusasioista. No sitten kunnalla on tietysti edelleenkin vastuu tartuntatautien torjunnasta ja THL sitten ohjaa tätä rokotusohjelman toteutusta ja seuraa rokotusohjelman rokotusten vaikutuksia, niiden hyötyjä ja mahdollisia haittoja ja tekee ehdotuksia rokotusohjelman kehittämisestä. Ja THL huolehtii siis myös omalta osaltaan tästä rokotehuollosta, mistä äsken niin kuin tavallaan vähän puhuttiin, eli siitä, että kansallisen rokotusohjelman rokotteet ovat sitten kaikkien niitä antavien tahojen käytettävissä, niin tiettyyn rajaan asti huolehdimme siitä. Ja sitten huolehdimme tosiaan sitten näistä rokotusten vaikutusten seuraamisesta ja mahdollista haittavaikutusten selvittelytyöstäkin. Tartuntatautilain pykälässä 45 puhutaan muista vapaaehtoisista rokotuksista ja pykälässä 49 puhutaan muista yleisistä rokotuksista työterveyshuollossa ja terveydenhuollon ja sosiaalihuollon toimintayksiköissä. Meillähän on tilanteita, joissa tarvitaan ihan valtioneuvoston päätös, esimerkiksi vaikka pandemiarokotukset täytyy päättää valtioneuvoston asetuksella. Ja valtioneuvosto voi myös päättää siitä, että jos tulisi vaikka uudestaan pandemiatilanne ja rokotuksia pitäisi antaa laajamittaisesti ja nopeasti suurille osalle väestöä, niin sitten valtioneuvoston päätöksellä voidaan antaa tätä rokottamista myös tämän julkisen kunnallisen sektorin niin kuin ulkopuolelle, eli myös yksityisen sosiaali- ja terveydenhuollon sektorin tehtäväksi. No se, mikä sitten tavallaan muuttui täällä, niin on se, että kunnan on annettava myös muita rokotuksia. Me kohta taidetaan käsitellä sitäkin vähän tarkemmin. No, työnantajalla on edelleenkin velvoite suojata työntekijä työympäristövaaroilta. Tämä ei ole niin kuin muuttunut siellä. Mutta se, mikä sitten siellä on ihan nyt lakiin asti laitettu, niin että rokotuksessa saa käydä työaikana, että jollei se muuna aikana ole vaikeudetta mahdollista. No, tässä oli siitä rokotusohjelman ulkopuolisista rokotuksista. Kunnan on niin kuin järjestettävä myös kansallisen rokotusohjelman ulkopuolisia rokotuksia. Ja tosiaan vaikkapa sitten esimerkiksi näitä ovat nämä valtioneuvoston määräyksen mukaiset yleiset rokotukset, sitten tämmöiset lääkärimääräyksen perustuvat perussairauden vuoksi tarpeelliset rokotukset. Matkailuun liittyviä rokotuksiakin pitäisi kunnan antaa. Eli kunta ei nyt oikeasti voi enää niin kuin sanoa kuntalaisille, että sä oot menossa matkalle, että menepä hakemaan kaikki sun siihen matkaa varten tarvittavat rokotteet nyt tuolta yksityissektorilta. No, tartuntatautilain mukaiset rokotukset tämän asiakasmaksulain mukaisesti, niin tartuntatautilain mukaiset rokotukset kuuluu maksuttomiin palveluihin. Että periaatteessa niin kuin, siitä rokotuskäynnistä ei saisi niin kuin periä maksua, jos ajatellaan nyt vaikka kuntaa. Mutta että yleensä sitten se rokotettava kustantaa vaikkapa tämmöisen vapaa-ajan matkailun rokotteen itse. No, sitten kannattaa muistaa, että on myös niitä tilanteita, joissa rokotuksen niin kuin katsotaan nimenomaisesti kuuluvan potilaan sairauden hyvään hoitoon. Jos on vaikka joku perussairaus, jonka takia on altis jollekin tietyille sairauksille ja katsotaan, että hänen olisi hyvä saada nyt tämä suoja, niin silloin se hoitava yksikkö tai kunnan tulisi tarjota rokotettavalle hänen tarvitsemansa rokotteet, ettei ihmiset olisi täällä Suomen maassa eriarvoisessa asemassa, että joku taho pistää sitten tämän potilaan maksamaan itse vaikkapa jonkun pneumokokkirokotussarjan tai ja joku toinen taho tarjoaa ne. Et mä muistutan, että aina nämä rokotukset ja rokotteet, ne on aivan pieni hintaista verrattuna siihen vaikka jonkun perustaudin muuhun hoitoon. Et siinä niinku semmoista osa-optimoinnin tekemistä, niin se on kyllä mun mielestä aika höpsöä, että yritettäisiin välttää jonkun toimipisteen niinku kuluja sillä, että vyörytetään rokotukset sitten potilaan maksettavaksi. Että siinä itse katsoisin, että on täysin paljon eettisempää, että se hoitava yksikkö sitten huolehtii näistä asioista tai kunta. No sitten katsotaan vähän pykälää 46 ja tartuntatautilaissa, että on nämä rokotukset siellä puolustusvoimissa, rajavartiolaitoksessa. Tämä on uusi pykälä, että ennen tätä puolustusvoimien rokotusta tehtiin aina määräajan annetulla STM-päätöksellä ja siellä se sitten oli niin kuin tämmöisessä pakollisessa muodossa nämä rokotusten niin kuin
ottaminen tai antaminen niin sanotusti. Ja nyt tästä on ihan oma siis pykälä tästä tartuntatautilaissa, että se on siirretty sinne lakiin. Näin ei tarvitse aina aikaa ajoin siis tehdä tämmöistä erillistä rumpaa sen päätöksenteon puitteista. Ja taudit, joita sit suojataan, on lueteltu sitten tässä STM-asetuksessa. Että rokotteen ottaminen on vapaaehtoista, myös näiden rokotusten ottaminen on siis vapaaehtoista. Käytännössä kuitenkin tarvitaan tietty perussuoja, jotta voi suorittaa palveluksen. Et jos perussuojat ei ole kunnossa, niin palvelusta ei voi suorittaa. Sitten jos rokotuksissa on paljon vajauksia ja katsotaan, että ei voi turvallisesti suorittaa palvelusta, niin sitten yleensä tulee lykkäystä sitten päätöksenä ja sitten tullaan uudestaan, kun rokotussuoja on kasvatettu tai laitettu sellaiseen kuntoon, kun sen pitäisi olla, jos puhutaan perussuojavajauksista. Eli esimerkiksi vaikka kurkkumat ja jäykkä kouristussuoja pitää olla ja näin poispäin. No sitten 51. pykälä, niin koskee rokotusten vaikutusten seuraamista ja haittavaikutusten tai niiden epäilyjen selvittämistä, niin THL:llä on siis tämä ihan nyt laissahan kirjattuna, että THL on seurattava rokotuksissa käytettäviä rokotteiden tehoa, vaikuttavuutta ja turvallisuutta ja ryhdyttävä tarvittaessa toimenpiteisiin todetun tai epäilyn rokotuksen haittavaikutuksen selvittämiseksi. Ja THL itse asiassa on aika laajat sitten nämä tiedonhankintaoikeudet tässä, että jos tarvitsee jonkunlaisia haittavaikutusepäilyjä sitten laajemmassa mittakaavassa selvitellä tai tehdä tai suorittaa tai tutkimuksia, niin meillä on aika laajat tiedonhankintaoikeudet. Ja sitten se, mikä muuttui myös, on se, että se 52. pykälässä nyt puhutaan tästä haittavaikutusten ilmoittamisesta ja näiden ilmoitusten, rokotteiden ja rokotusten haittavaikutusilmoitusten tallentamisesta pykälässä 53. Ja ennenhän nämä rokotuksia koskevat haittavaikutusilmoitukset tuli pääsääntöisesti THL:n kautta. Totta kai me jatkettiin sitten ne Fimealle, mutta ne tiedot, mutta nyt sitten nämä rokotustenkin haittavaikutusilmoitukset tehdään suoraan Fimealle. Ja vastuu tästä rokotteiden ja rokotusten haittavaikutusilmoitusten käsittelystä siirtyy kokonaan niin kuin Fimealle. Ja THL ei enää ylläpidä rokotusten haittavaikutusrekisteriä, mutta THL ja Fimea jatkaa edelleen sitten tätä yhteistyötä rokotusturvallisuuteen ja haittavaikutuksiin liittyvissä asioissa. Meillä on tänään pieni sessio tästä, niin tässä perässä, niin mä en mene tähän nyt sen tarkemmin tässä. No sitten pykälä 47, pakollinen rokotus, niin tämä pykälähän säilyy ihan ennallaan. Tämä on semmoinen pykälä, jota ei ole koskaan käytetty. Se tulisi kysymykseen vaan tämmöisissä poikkeusolosuhteissa, jos ajatellaan, että jos tapahtuisi joku tämmöinen bioterrorismijuttu tai joku muu aivan poikkeusolosuhde, missä tarvittaisiin sitten väestöä rokottaa todella pakolla niin sanotusti. Tämä ei liity mitenkään tähän tuhkarokon määrittämiseen yleisvaaralliseksi taudiksi. Me emme ole täällä Suomen maassa tekemässä MPR-rokotuksia pakollisiksi. Rokotukset ovat ja säilyvät vapaaehtoisina, mutta tätähän niin kuin tuotiin tartuntatautilainsäädännön uudistuksen yhteydessä, niin tuotiin esille, että nyt tätä tuhkarokko nostetaan yleisvaaralliseksi taudiksi sen takia, että sitten päästään pakkorokotuksiin. Mutta näillä ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Tämä on ihan oma pykälä, joka on ollut siellä ennenkin, ei tämä ole muuttunut. Että se on nimenomaisesti sitä, että jos tämmöinen kattava rokottaminen olisi välttämätöntä väestön tai sitten sen väestön jonkun osan hengelle tai terveydelle tämmöisen yleisvaarallisen tartuntataudin osalta niin, ja sen leviämisen ehkäisemiseksi, niin sitten voidaan suorittaa myös tämmöistä pakollista rokottamista ja se voidaan rajoittaa vaikka koskemaan vain jotain tiettyä väestöosaa tai ryhmää tai ikäluokkaa. No niin, sitten se pykälä 48, työntekijöiden rokotukset, ja tämä on siellä sitten tämmöistä uutta asiaa. Siis, tässä on siis varsinaisesti pykälä 8 on siis uutta asiaa, mutta siellä on siis tietysti myös ihan tämä perusasia mukana. Eli siis työturvallisuuslain mukaan niin työnantaja on velvollinen huolehtimaan työntekijöiden terveydestä ja turvallisuudesta siellä työssä. Ja työnantaja kustantaa työntekijöille ne rokotukset, joilla sitten työntekijää suojataan juuri näistä työstä johtuvilta vaaroilta. Että oli se nyt sitten työnkuvasta tai työmatkasta tai jostain. Ja jos on joku tämmöinen biologinen uhka
tartuntatauti asiat, rokotuksilla ehkäistävä tauti, niin silloin se työnantaja on velvollinen suojaamaan sen työntekijä. Että tämähän ei ole niin muuttunut yhtään mihinkään. Ja työntekijällehän nämä rokotukset annetaan siellä työnantajan järjestämässä työterveyshuollossa. Ja näissäkin rokotuksissa saa käydä työaikana. Ja sitten taas tästä työharjoitteluun menevien opiskelijoiden rokotuksista, niin siitä pitäisi huolehtia tämä opiskeluterveydenhuolto. No sitten se osa sitten tämä 48 pykälässä, joka tavallaan niin kuin on sitä uutta, niin sitten meillä on nämä työntekijä- ja työharjoittelun menevien opiskelijoiden rokotussuoja tässä potilaiden suojaamiseksi. Ja aivan tarkkaan ottaen siellä mainitaan tietyt asiat, mitkä pitäisi olla kunnossa, että tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa työskentelevillä tulisi olla joko rokotuksen tai sairastetun taudin antama suoja tuhkarokkoa ja vesirokkoa vastaan, ja sitten tulisi olla suoja, rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan, että siinä ei riitä sairastettu tauti tietenkään, vaan siinä pitäisi olla tuore rokotussuoja, ja imeväisikäisiä hoitavilla rokotuksen antama suoja hinkuyskää vastaan. Eli nämä siellä eritellään ihan erikseen. Ja meillähän on nyt tehty päivitys sitten meillä rokottaminen sivustolla, THL rokottaminen sivustolla, niin meillähän on siellä löytyy eri ryhmien rokotusten alta tämä työelämän rokotukset, ja se on päivitetty vastaamaan nyt sitten nykyistä lainsäädäntöä, ja ne opiskelijoiden rokotukset löytyy tällä hetkellä myös sieltä. Me tulee sitten myöhemmin erikseen ihan vähän kattavampi sivu opiskelijoiden rokotuksista, jossa huomioidaan muitakin asioita kuin tätä tartuntatautilakiasiaa, niin kyllä sitten myös julkiverkkoon. No tämä 48. pykälä, niin tämä on nyt juuri se, jossa on se siirtymäaika, että tämä astuu voimaan sitten 1.3.2018. Ja nyt tähän on järkevästikin tehty tämä siirtymäaika. Eli tämän siirtymäaikana työnantajan tulee määritellä ne, ja nimenomaisesti nyt puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden asiakas- ja potilastiloista, joissa hoidetaan lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja sitten kun tätä on tehty, tätä määritetään, että missä nyt hoidetaan tällaisia potilaita, niin sitten 1.3.2018 lähtien niin näissä tiloissa työskentelyä saa käyttää vain erityisestä syystä henkilö, jolla on puutteellinen suoja. Et kaikilla periaatteessa pitäisi olla sitten tuo edellisessä diassa mainitut suojat aina sen, tietysti sen tilanteen mukaan, että mitä siellä sitten, minkälaisia potilaita siellä hoidetaan. Tähän perään tulee erikseen esitys näistä työntekijöiden rokotuksista ja opiskelijoiden rokotuksista, niin mä en mennyt sen tarkemmin sitten, mä sanon tähän muutamat perusasiat vaan, ja sitten Taneli puhuu lisää tästä. Ja sitten se taho, joka arvioi, niin se on työterveyshuolto arvioi, soveltuuko se työntekijä työskentelemään näissä tiloissa. No sitten 50. pykälä koskee siellä laissa rokotehankintoja, ja se on olennaisesti ennallaan. Tästä me edelleen päättää sitten näistä tiettyjen rokotusten ja rokotteiden niin kuin hankinnoista, ja THL huolehtii sitten taas hankintojen toimeenpanosta, ja sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitos voi päättää tietyistä rokotehankinnoista, kunhan me ilmoitamme siitä sitten etukäteen sosiaali- ja terveysministeriölle. Mutta tässä on niin kuin oikeastaan sama jako kuin ennen. Ja ihan samalla lailla kuin ennenkin, niin THL vastaa rokotusohjelman rokotteiden jakelusta siellä julkisen terveydenhuollon lääkejakelukeskuksiin ja sairaala-apteekkeihin, ja kunnat on vastuussa sitten siitä paikallisesta jakelusta. No sitten kunnat voi halutessaan ulkoistaa rokottamista, jos puhutaan kansallisen rokotusohjelman rokottamisesta, niin esimerkiksi sinne työterveyshuoltoon, mutta edellytyksenä on se, että on sopimus sitten sen rokottavan tahon kanssa, ja sitten kunnalla on velvollisuus seurata sitä rokotusten toteutumista, ja siellä täytyy tietynlaiset tiedonsiirtoasiat ja rokotusten kirjaamiset ja kaikki tämmöiset täytyisi olla kunnossa. Ja työterveyshuolto sitten vastaa todellakin sitten niistä rokotuksista, jotka annetaan niihin työhön liittyvien riskien vähentämiseksi. Tämä on nyt aika tärkeää, että ei ala mennä sekaisin, että kansallisen rokotusohjelman rokotteilla aletaan rokottaa sellaisia ryhmiä, jotka ei oikeasti sitten niihin rokotuksiin kansallisen rokotusohjelmaa mukaisesti niin kuin ole oikeutettuja. Pitää osata erottaa sieltä sitten nyt, kun tätä tavallaan tehdään yhteistuumin kaikenlaista rokottamista täällä Suomen maassa, niin pitää osata erottaa sitä, että milloin siellä saa käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita ja milloin mikä on esimerkiksi vaikka sitten työnantaja vastuulla olevaa rokottamista. Lyhkäisesti vielä tähän STM:n asetuksesta puolesta olen poiminut muutamia asioita.
Eli meillä on siis lain lisäksi tullut siis uusi asetus voimaan, ja tässä sitten on vähän tarkemmin, tässä asetuksessa määritetään esimerkiksi siinä 4. pykälässä tässä varusmiespalveluksia ja vapaaehtoisen asepalveluksen tuleville annettavista rokotuksista, että tavallaan niin kuin pitää olla suoja, kurkkuma, tämä hinkuyskä, jäykäkoristusta, meningokokkitautia, influenssaa, tuhkarokkoa, sikotautia, virurokkoa vastaan, ja rokotukset annetaan niille, joilla ei ole sit rokotuksen tai sairastettuja tautien antamaa suojaa, jos ajatellaan nyt vaikka tästä tätä tuhkarokkoa, sikotautia, virurokkoa. Ja sitten lisäksi annetaan puute- ja saivoturvallisuusrokotus niille, eli TB-rokotus niille, jotka suorittaa palvelusta riskialueilla sellaisen joissa on riski sitten sairastua puutiesäätulohdukselle. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos määrittelee käytettävät rokotteet ja rokotusaiheet tästä puutiesäätulohdusrokotusasiasta eteenkin. No sitten tässä on nyt tämmöistä asetuksessa olevaa uutta asiaa, eli ennenhän meillä tosiaan on ollut, että kansallisen rokotusohjelman rokotteita on aikaisemmin saanut käyttää vain ja ainoastaan rokotusohjelman kohderyhmien rokotuksiin. Nyt tässä asetuksessa on tämmöinen uusi pykälä 5, jossa puhutaan rokotuksista tartuntatautiepidemioiden torjumiseksi. Et meillä on joissakin tilanteissa niin kansallisen rokotusohjelman rokotteita voidaan tarvittaessa käyttää eri väestöryhmien rokotuksiin, jossa halutaan niin kuin ehkäistä rokotuksilla ehkäistävä tauti, ja jos se uhkaa aiheuttaa tartuntatautiepidemian. Ja tällöin siis THL arvioi tilanteen ja antaa toimintaohjeet, että ei siellä voi niin kuin noin vaan mennä rokottelemaan, mutta pitää olla meihin yhteydessä ja sitten yhdessä mietitä. Tämmöinen voisi olla vaikkapa niin, että kunnassa jossain tulisi vaikka hepatiitti A-epidemia, niin tämmöisissä tilanteissa voidaan sitten käyttää tarvittaessa meidänkin rokotteita. Nämähän on ennen ollut esimerkiksi niin kuin kunnan täysin torjuttavia asioita ja kunnan on pitänyt maksaa esimerkiksi tällaiset rokotukset. No sitten jonkinlaisia muutoksia, vastuukysymyksiä tai tarkisteluja, tarkennuksia on tehty, että asetusmuutoksella selkeytetään sitä, että mikä on se lääkärirooli siellä rokotustoiminnassa ja kuka saa täällä Suomen maassa rokottaa. Että lääkärillä on se vastuu rokotustoiminnan suunnittelusta ja rokotusten toteuttamisesta, eli siis tavallaan koko siitä, että se koko rokotustoiminta on asianmukaisesti järjestetty. Ja tätä, mitä tarkoittaa asianmukaisesti järjestäminen, se rokotustoiminnan järjestäminen, niin sitä on määritelty THL:n sivuilla sitten tarkemmin. Että kannattaa käydä katsoa niitä ohjeita, joka näitä tietoja tarvitsee, niin meillä löytyy siellä rokottaminen sivustolla tämä käytännön ohjeet-osio, siellä on rokottaminen askel askeleelta -osio ja siellä on tämä rokotusten järjestäminen. Ja meillähän on nämä verkkosivut myös ruotsiksi, ne alkaa olla lähes yhtä isossa, samassa mittakaavassa tämä meidän ruotsinkielinen sivusto kuin suomenkielinenkin sivusto. No sitten tosiaan asetus. Muutoksella selkeytetään vielä sitä, kuka saa rokottaa. Tämä oli vähän laajasti ilmaistu aikaisemmin, puhuttiin vain terveydenhuollon ammattihenkilöistä, ja se nyt olisi tarkoittanut sitten fysioterapeutteja ja ketä kaikkia sen tarkoittikaan. Niin nyt sinne on oikeasti asetukseen laitettu, että rokotuksen pistoksena saa antaa lääkäri tai asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja tai kätilö. Käytännössä tarkoittaa myös, että sairaanhoitajana laillistettu ensihoitaja, joka on saanut asianmukaisen koulutuksen, saa antaa rokotteita, että sitä ensihoitaja ei vaan mainita siinä asetuksessa pykälissä, koska se ei ole tämmöinen virallinen ammattinimike. Mitä se lääkärivalvonta sitten tarkoittaa? Se ei tarkoita sitä, että se lääkäri tarvitsisi olla siinä vieressä katsomassa, kun se hoitaja pistää sitä rokotetta, mutta lääkäri on tosiaan vastuussa siitä muun muassa, että rokottaja on saanut sen asianmukaisen koulutuksen ja ammattitaidot on ajantasalla ja käytettävissä on asianmukainen välineistö ja näin poispäin. Ja mitä se rokottajan tulee osata ja hallita, on myös määritelty tarkemmin siellä meidän rokottaminen sivustolla. Ja sehän samalla määrittää, kun kerrotaan, niin mitä rokottajan tulee osata, niin se määrittää myös sitä, että mitä se asianmukainen koulutus tuli sisältä ja minkälaista osaamista sillä koulutuksella tulee varmistaa. Ja se rokotusosaaminen on todella laaja käsite, että se pelkkä pistososaaminen ei riitä. Ja tätäkin on tosiaan määritetty meidän sivuilla tätä rokottajan asioita, ja ne on myös siellä käytännön ohjeiden osiossa siellä rokottaminen askeleelta, niin on rokottaja-alisivu, ja siinä on vielä alisivuja siinäkin osiossa, että mitä sitten tulee osata. Ja siellä myös puhutaan tämmöisestä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuudesta, ja siellä on myös esityksiä tästä asiasta. Ja tämä rokotusosaamisen näyttö, niin meillä on luotu tuonne ammattikorkeakoulujen käyttöön tämmöinen valtakunnallinen rokotusosaamisen perusteet, 2 opintopisteen laajuinen, joka on suunniteltu siten, että sen suorittaminen toimii suoraan näyttönä rokotteisiin ja rokottamiseen liittyvien perustietojen ja taitojen teoreettisesta osaamisesta. Sinne on luotu myös tämmöinen valtakunnallinen rokotusosaaminen syventäminen, joka sitten antaa lisävalmiuksia sinne terveydenhoitajalle, mutta nimenomaan tämä perusteet on sitten se valtakunnallinen oikea tavallaan niin kuin koulutus.
Ja tämä ammattikorkeakoulussa tarjolla oleva opintojakso, ne on verkkopohjaisia, niitä voi suorittaa nyt myös työn ohessa, ja ne on myös täydennyskoulutuspuolella, täydennyskoulutustarjonnassa 3 ammattikorkeakoulussa. Ja no, sanon tästä vielä sen verran, että tämä on siis lanseerattu nyt sinne ammattikorkeakouluihin, se leviää sinne pikkuhiljaa, ja on tarkoitus, että oikeasti tulevaisuudessa kaikki meidän sairaanhoitajat, kätilöt ja terveydenhoitajat olisi käynyt tämän rokotusosaamisen perusteet. Mutta tosiaan niin tämän voi suorittaa nyt myös täydennyskoulutuksena, jos kokee, että, ja ehdottomasti kannattaakin miettiä sitä, että suorittaa sen, koska se antaa hirveän hyvät valmiudet siihen, ja työnantajien kannattaisi satsata omiin työntekijöihin, se ajatellen tätä sote-kuvioita ja muutoksia, mitä on tulemassa, niin tämä on sitten kyllä tarkkaan suunniteltu nimenomaisesti sitten, että sillä voi osoittaa sen pätevyyden. No, sen lisäksi tietysti täytyy osata sitten myös pistettävistä rokotteista puhutaan, niin pistää se rokotus oikein, eli pitää hallita rokotustekniikka, ja sitten tämän rokotustekniikkaan kuuluu monta asiaa, että se osaa antaa myös sitten sen rokotteen siinä rokotustilanteeseen liittyviä ohjeita, ja sitten, että osaa todellakin antaa oikealla tekniikalla rokotuksen niille ikäryhmille, joita rokotteja rokottaa. Ja tämän näytönhän voi ottaa siis vastaan ihan rokottamisluvan omaava laillistettu terveydenhuollon ammattilainen, joka on kokenut rokottajat, vaikkapa sitten terveydenhoitaja tai lääkäri tai näin. Ja sitten rokotusluvan myöntää toimipisteen tai yksikön rokotustoiminnasta vastaava lääkäri, ja lupa on hyvä antaa kirjallisena. Tämän homman voi tehdä siis ihan puhtaasti siellä myös siellä työpaikalla. Kun toi on toi perusteet kurssi verkkopohjainen, terveydenhoitajien koulutuksessa on aika paljon pistämistä, ja tätä opetetaan vähän varjoiden siellä eri ammattikorkeakouluissa, mutta on semmoista lähiopetusta, laboraatiota siitä rokotustekniikoista. Mutta sitten sairaanhoitajien koulutuksessa ei välttämättä ole ainuttakaan tuntia varsinaisesti ihan rokottamista. Toki sairaanhoitajat antaa lääkkeitä paljon, ja sitä, totta kai on aseptiikkaoppia ja kaikkea tällaista, ei siinä mitään, mutta voi olla niin, että, ja onkin, me tiedetään, että sairaanhoitajat, jotka sitten niin sanotusti joutuvat tai pääsevät rokottamaan, niin kokee usein tässä sellaista epävarmuutta. Meillähän on sitten tuolla rokottaminen sivustolla sitten tämmöiset tekniikkavideot, kuvat ja ohjeet ja tämmöiset, joiden avulla voi sitä rokotustekniikkaa katsella ja harjoitella, ja viime kädessä siellä aina se työnantaja ja siellä sitten rokotustoimista vastuussa olevat ihmiset katsoo, että sitten rokottajat osaavat rokottaa. Ja jos esimerkiksi henkilökunta vaihtaa työpisteestä toiseen, niin sillä työnantajalla oikeasti on ihan velvollisuus ja lupakin niin kuin tehdä niin, että he tarkistavat joka kerta, että osaatteko te oikeasti niin kuin tehdä tämän homman, jos te olette rokottajina. Että siis se, vaikka olisi aikaisemmin jossain rokottanut, niin luonnollista on tietysti, jos on paljon rokotuksia tehnyt, että lupa olisi, mutta että se on aina siellä toimipisteessäkin, aina voidaan niin kuin sanoa, että osaatko sä nyt rokottaa ja anna tämä näyttö tai jotain muuta. Näin. Se on toimipistekohtaista. Ja sitten siitä, että rokotusten kirjaamisesta, niin 7. pykälä tässä asetuksessa, niin merkitään potilasasiakirjoihin, kuten ennenkin, ne rokotuksia koskevat ja rokotusta koskevat tiedot, että tavallaan siitä, että mitä sieltä pitää merkitä, niin mikään tämmöinen ei ole muuttunut, että ne rokotukset pitää merkitä sinne potilasasiakirjaan, joko sinne rokotusten seurantalomakkeita tai vastaava kohta sähköisesti tietojärjestelmässä. Nykyään melkein kaikki kirjataan sähköisesti, että se on harvinaista, että kukaan pitää enää pelkkää paperiasiaa siellä. Nyt sitä mainintaa siellä terveyskorttia kirjaamisesta ei enää laissa ole, mutta me edelleen kyllä suositamme, että on kuitenkin hirveän tärkeää, että se rokotettava tai hänen vanhempansa tietää, että mitä rokotteita on annettu ja milloin on seuraava rokotuksen aika, että edelleen kannattaisi niin kuin kirjata niitä sinne terveyskorttiin, joka annetaan rokotettavalle. Ja sitten ollaan mun esityksen loppupuolella, eli rokotusohjelman laajennuksia tuli myös sitten tässä uuden asetuksen yhteydessä, että meillähän nämä TP-rokotukset aiheneet Paraisille ja Simoon tämän kansallisen rokotusohjelman rokotuksina. Käytännössä rokotukset alkaa just nyt keväällä 2007. Meillä on päivitetty TP-rokotukset tekstit, ja meillähän on oma pieni tietoisku tänään tästä. Samoin meillä on tietoisku versirokotuksista, jotka otetaan nyt lasten rokotusohjelmaan, ja nämä rokotukset alkaa sitten syyskuussa. En mene niihin sen tarkemmin. Tässä vielä viimeiseksi näkyviin teille tämä meidän rokottaminen sivuston etuosa, ja sen takia näytän tämän nyt tästä, että meillä heti tämän meidän peruskuvamme alapuolella on tämä tartuntatauti- ja rokotukset kohta, josta pääsee kätevästi tähän uuteen tartuntatautilainsäädännön ja rokotusasioihin. Sitten meillä on tämä meidän koulutuskalenterikin siinä, että muistatte, että aina sitten seuraatte sitä. Mut mä oon varmaan ylittänyt oman aikani ihan reippaasti. Ja meillähän oli tässä tarkoitus tehdä niin, että Taneli jatkaa tästä nyt suoraan.